mä sitten olin menossa katsomaan, että ai herra, mulla on muuta kuin pikkuhousut jalassa. Ei siis niin kuin pikkuhousut, mutta sellaiset bokserit. Välähti mun silmiin ihan suoraan sellainen niin kuin mielikuva susta semmoisissa niin kuin punaisissa pitsipikkareissa. Miksi mä liikkuisin kotona? Mä en tiedä. Mutta sä ymmärrät, mikä ero on. Onko sä nähnyt? Mutta onko se sellaiset niinku mieskalsarit? Niin. Siis sellaiset miespikkuhousut. Miespikkuhousut. Ei bokserit, vaan pikkuhousut. Niin, onko sä nähnyt semmosia pitkään aikaa? En. Käytätte semmosia nykyään? No hyvä. Mutta siksi mä just lähdin korjaamaankin, että mä en oo pikkujousumies. Pikkujousu? Oli mun pieni aamujousi siinä, kyllä, mutta mulla oli pieni aamujousi pienissä niin aamuhousuissa. Se näkyy paremmin vai pahemmin niissä munakukkarohousuissa vai niin kuin No nyt sä käytit oikeaa nimeä munakukkarohousut. Että pitääkö ne lisää ne housut, että jos joku ei tiedä. Miksi niiden pitää olla niin isot? Se etupussukka pitää olla, se on vähän niin kuin sellainen norsun kärsä, että se on vähän löysä. Mutta siinä on varmaan aamujouselle tilaa.